Terveisiä Salamäärveltä. Tuli noin tunti sitten tuohon Koirasalmelle ja olen nyt tätä Hirvaan kierrosta tästä lähtenyt kiertämään. Tarkoitus olisi reissulla olla 2 yötä, noin 20 kilometriä päivä, mutta katsotaan miten menee. Sää on oikein nätti täällä tänään. Aurinko paistaa ja parikymmentä lämmintä. Tuulee jonkun verran, sääskiä ei ole yhtään. Aivan loistava keli olla luonnossa. Ei muuta kuin tervetuloa mukaan reissuun. Salamäärven kansallispuistohan on perustettu vuonna 1982 ja kokoa sillä on noin 65 nelikilometriä. Ja erikoisuuksiin kuuluu metsäpeura, joihin täällä voi törmätä. Ihmisiä ei tänään ihan mahdottomasti ollut liikkeellä. Parkkipaikka oli kyllä aika täys, mutta taitaa olla päiväretkeilijöitä suurin osa. Eikä siinäkö jatketaan matkaa ja katsotaan mihin päädytään yöksi. Joo, tuossa Koirajärven ympäristössä oli kyllä aika paljon ihmisiä liikkeellä. Oli ihan päivä liikkujia ja sitten taisi olla semmoisia yöreissullakin olevia. Mutta tosin nyt tänne pohjoisempaan kun lähtee, niin tällä reitillä vähän vähemmän olisi väkiä liikkeellä. Joo, on kyllä aika kivikkoista tää polku tässä, mutta eiköhän tämä tästä kulje. Ripparilla tosiaan nyt on liikkeellä. Muistelin, että Salamäärvellä on aika heikosti näitä telttapaikkoja noilla leiripaikoilla ja sillähän ne vähän näytti nuo ensimmäiset tuossa. Mutta eikö jalkaa toiseen eteen ja kohti Pyydyskoskea. Ei. Joo, kaikki tähän astiset pitkospuut on ollut 23 vuonna uusittu, että
ovat kyllä aika uusia ja hyvässä kunnossa. Pysähdyin tuossa Pyydyskoskella paistaa muutamat makkarat ja syömään vähän leipää, niin jaksaa kävellä eteenpäin. Kello on nyt noin 5:30. Olisi tarkoitus mennä tonne Nielujärvelle, tai se olisi ainakin se seuraava leiripaikka, mikä tässä olisi. Ja sinne on matkaa noin 9 kilometriä. Ihan tässä suorittaminen tulee tästä illasta. Sitten sitä eteenpäin 3 kilometriä, niin olisi Venisjääksjärvi. Siellä on porakaivo. Sieltä saisi hyvää vettä ainakin. Mutta katsotaan mihin jalka jaksaa tänään. Eiköhän tässä ihan pysty iltaa kävellä aika pitkäänkin. Ihan mukavaa maastoa täällä on liikkua. Polku on aika kivinen tosi, että tää vähän jalkoihin kattoo. On kyllä aika erämainen tunnelma täällä. Tällä hetkellä ainakin. Ei mitään ääniä kuulu. Oikeastaan lintujen ääniäkään ei kuulu yhtään. Taas pitkospuita eteenpäin. Joo, nyt tässä isolla koirakankaalla. Kyllä hienoa mehtikköä. On vanhoja kellottuneita mäntyjä ja muutenkin aika iso puusto. Joo, vielä joku kilsa olisi, niin sitten loppuu tää suojeltu alue ja sitten hypätäänkin tie yli ja jonnekin pellon reunaan, mutta nautitaan nyt niin kauan kuin tämä kestää. No, painotin vaan tätä peltoa eteenpäin, mutta menisin kävellä ohi tästä, mistä tämä reitti kääntyy sitten tästä Koirajoen yli ja eteenpäin. Olipas lähellä.
Oli äskettäin tuossa Nielujärvellä Kotalla. Oli ylläpitäjänä Kinnulan kunta. Nyt sitten tämmöisellä Viljapeltojen halki kulkee tää polku. Jossa on Nielujärveen lintutorni. Eipä kyllä lintutornissa ollut paljon nähtävää. Joo, semmonen kota. Jotenkin oli oottanut vähän enemmän. Nappasinpa siitä porakaivosta 3 litraa täytettä reppuun. Vähän lisää painoa, niin on mukavampi kävellä tää loppu pari kilometriä tuohon Sääksjärvelle. Joo, tässä on tosiaan tämä pienen Sääksjärven vuokratupa. Ei tässä varmaankaan oikein niin leiripaikkaa oo. Tällä hetkellä näyttäisi, että ei ole vuokralaisiakaan. Sen verran hiljasta on tässä tuolla. On kyllä hieno ilta. No niin, saavuin tähän Sääksjärven lauluun. On kyllä ihan hienolla paikalla laulu. Tässä riippumaton löytää nyt paikka jostain. Musta tuntuu, että jostain lähempää rantaa voisi olla ihan hyvä. Hyvää huomenta. Tässä pikkuhiljaa aamupalaa aloittelemassa. Kello 9 ja aivan tyveä aamu. Kyllä järven pinta aivan peilin. Yö oli tosi kylmä. Olisiko ollut se 5 astetta. Hyvin kyllä tarkeni. Nukuin kyllä tosi huonosti. En tiedä, oli vähän liikaa adrenaliinia veressä tai jotain. Ei saanut rauhoitettuakin. Eipä se mitään haittaa.
kunhan tästä saa syötyä, niin lähteä liikkeelle tämän päivän etapille. Tavoitteena olisi kävellä takaisin kansallispuistoalueelle. Se on semmoinen joku 15 kilometriä, niin reittiä eteenpäin. Todennäköisesti vähän enemmänkin. Eli huomiselle se jää enää kymmenkunta. Riippumatta oli kyllä tosiaankin tällä reissulle erittäin hyvä majoite. Tässäkään paikkaa ei montaa telttapaikkaa oikeasti ollut. Tosi kivikkosta ja tämmönen rinneveilä. Niin on riippumaton eri hyvä olla. Kello 11 pääsin viime liikkeelle. Tuossa oli yksi toinenkin retkeilijä samalla paikalla yötä, niin jäi kuvailut vähän vähemmälle. Lehtosen järvi on tuossa seuraavana. Siellä on laavaa ja bussia, niin pieni pakollinen biopysäys. Kyllä mustikkaa tosi paljon. Tämmöistä soratietä tuli vastaan. Merkit on vähän hukaa sitten. Vähän ovat tuolla puskissa piirsa. Ja näin, matka jatkuu kohti isoa valvattia. Siinä on Talasniemen lintutorni, josta on näkymä siihen isoon valvatin suoalueelle. Eiköhän sieltä saa vähän maisemakuvaa seuraavaksi. Muutamia hilloja löytyi tästä polun vierestä, niin ajattelin napostella niitä sitä pois.
tullaan tuonne. Mut joo, tässä on nyt Isovalvati suo. Jossain vaiheessa sitä oli vissinkin kuivatettu. Ja sitten sitä oli tehty pato kuitenkin ja estetty sen kuivattamista. Aika tämmönen ruohottunut näyttää olevan. Muuttolintujen suosiossa tietojen mukaan se on. Jos pikkusen aikaa tässä nyt hengähtää se jois ja jatka sitten matkaa. Ja tosiaan 1863-1966 tämä oli toiminut metsänvartijan tilan. Ja täällä on tosiaan saunakin. Tällainen kuivanmaa sauna ei tämä nyt oikein kiinnosta. Kyllä, se on hieno paikka näin. Taas olisi sorapätkää ties. Jos nyt oikein katsoin kartasta, niin yli kilometri vielä. Tää on kyllä mukavaa, sai tuosta Valvatista rääkästä kaivovettä, niin nyt on taas juomarakko täynnä sitten hyvää tavaraa. Joo, aika pitkästi pitäisi vielä. On 13 kilometriä tullut matkaa. Vähintään sinne 20 asti pitäisi tänään saada. Ei jäisi huomiselle näistä ihan hirvittäviä matkoja. Ja tuossa pieni hengähdystauko ja taas jaksaa. Joo, aika vähän on kuitenkin väkiä tällä reissulla näkynyt. Pari vastaantulijaa on ollut tuossa reiteillä ja sitten siinä samalla yöpaikalla oli se kolmas kaveri, että aika vähän kuitenkin täällä liukkujia sitten. Paikoitellen aika hankalaa maastua kävellä. Tämmöisiä teräviä kiviä ja juuria ja muuta. Niin. Oli tuossa lappupuussa, että varoitettiin, että tällä alueella metsästetään. Ja toivottiin liikkujilta, että käyttäisivät värikästä vaatetusta. No, onneksi ei ole hirveän mehtua aika vielä. Tässä Pitkälahden autiotuvan paikalla on aikoinaan ollut metsänvartijan tupa ja navettaa ja aittaa ja aitan hirsistä on sitten rakennettu tämä nykyinen autiotupa tuohon. Ja peltoakin on ollut vaatimattomat 0,7 hehtaaria. Tämä oli kasvanut 1800-luvun lopulla tähän perustettu. No niin, nyt matka jatkuu
jatkuu kohti Jyrkkäniemeä. No niin, aika hieno paikka tämä Jyrkkäniemi. On nimisen mukaisesti niemi ja tuossa on pikkuinen mäki tuossa keskellä ja vettä tosiaan 3 kantilla ympärillä. Että vaikuttaisi aika hyvältä leiripaikalta. Yllättävänkin väsähtynyt olo nyt tuon kävelyn jälkeen. 24 kilometriä tuli matkaa ja kun se huomasi, että 20 kun rupeaa tulemaan täyteen, niin rupeaa meikäläisiä jalka loppumaan siinä vaiheessa. Tämä on oikein hyvä paikka olla. Huomiselle jää sitten joku 15 kilometriä. Pääsee kotiakin lähtemään ihan hyvissä ajoin. Joo, jos tästä ruokaa maha täyteen, niin pääsee pistämään tuo riipparin pystyyn ja puhutkin katteli sille ja pääsis vähän makoilemaan sitten. Joo, tuli samat tyypit tänne kuin viime yönäkin oli. Samaa matkaa tekevätkö minäkin, niin samat suunnitelmat oli heilläkin. Joo, vähän tässä iltapalaa. Ajattelin tekaasta teetä ja leipää. Sielläkin voisi vetäytyä vaikka nukkuun. Melko väsynyt olo on kyllä. Hämmentävänkin väsynyt olo on. Niin Lapissa kuitenkin tuli pitempiäkin päiviä ja raskaampiakin päiviä. Jotenkin jalkojen päälle on ottanut tosi paljon. Eipä siinä kuin hyvää yötä. Nähdään huomenna. Hyvää huomenta. Yö meni oikein hyvin. Tällä kertaa sain nukuttuakin heti kun sain unen. Oli vähän unen saati vaikeuksia. Tässä nyt on pikkusen aamulla ripsutellut vettä. Että tässä tarvii suojassa juonut kahvia ja syönyt puurua. Tässä vielä pikkusen kahvia on jäljellä. Niin kunhan sen saa tästä ryypättyä, niin ruveta pakkailemaan kamat tästä ja lähteä matkaan.
No niin, taas meni 10:30, että pääsin liikkeelle. Toki nukuin aika pitkään 8:30 asti, niin menee häsin syöheseen pakatessa. Nyt tuosta tuonne Sysilammelle vielä matkaa vähän alle 3 kilometriä. Siitä pitäisi tehdä vesitäydennystä jonkun verran. Ja sitten siitä onkin enää reipas 10 kilometriä, 11 kilometriä autolla. Pitkospuita täällä kyllä riittää. Ja nyt on vasta uusittu suuri osa, että lähestulkoon kaikki on, mitä on ollut, niin 20-luvulla tehtyä. Jossain oli vähän vanhempia, olisiko 10 vuotta vanhoja sitten ollut. Mutta on kyllä hyvässä kunnossa olleet nämä pitkospuut. Tämä on semmonen aika painostava lämmin keli on. Aurinko ei paista, mutta hiki virtaa. Sen verran väsynyt olo oli, että keitin tuossa kahvit. No tosiaan tässä Sysilammella, niin tässä rakennuksessa on autiotupa. Ja sitten onko siinä yksi vuokratupa. Ja sitten tuossa toisessa rakennuksessa on 2 vuokratupaa. Kyllä tää saunakin on lukot ovis, että nämä taisi olla vuokratupalaisten käytössä. Joo, otetaan taas vettä ja lähdetään jatkamaan matkaa. Joo, eli reitti lähti Koirasalmelta. Siitä mentiin Pyydyskoskella, pidettiin taukoa ja yöksi tonne Nielujärvestä ohi tuonne Sääksjärvelle. Toinen päivä tuota reittiä ja yötä Jyrkkäniemessä. Nyt ollaan tullut tuohon Sysilammelle. Tulin tämmöisen kauluksen niittysaunan tykö. Tämä on nähtävyys ja kokonaan suojeltu. Rakennettu joskus 100 vuotta sitten. Tässä läheinen Nevaani, Heikin Nevaani. Tää on ollut tämmönen majapaikka ja sauna. On melko matala sisältö. Tosiaan tuossa lähellä on tuo Heikijärven Nevaani. Tässä on sitten niinkö noit heinänniittäjät yöpyneet ja pitäneet suojaa ja lämmittänyt. Kun saunan nimellä on, niin ehkä se on semmoinen taukopaikka, yöpaikka niille ollut. Joo, meneekö väsähtänyt olo rupeaa nyt olemaan jo. No polut on aika raskaita kulkee. On niin kivisiä, että joutuu koko ajan jalkojensa kattelemaan, että minne astuu. Kyllä niinkö, vaikka tasasta maastua, niin yllättävänkin raskas kävellä. Ei tästä nyt enää olisiko alle 10 tonne parkkipaikalle. No kyyhää siinä paistettiin päivää polulla. Oli lähellisten päälle asti, niin varmaan seuraava askel olisi tömähtänyt kyy. Joo. En pastellut ja sainpa hyvää kuvaakin. Tästä olisi vielä joku 100 metriä tuohon Heikijärven Nevaan lintutornille.
käydä sinne vähän katsoa maisemia sitten. Hekijärven nevaa Salamajärven suuri avosuo. Täällä on plakaatin mukaan hyvin runsas lintukanta. Sorsia, lokkeja, maakotkaakin saattaa. Just tällä hetkellä on aika hiljasta. Varis vaan raakkuu tuolla. Niin Koirasalmelle näen 6,7. Yllättävänkin vähän se. Seuraavana tuossa oli jonkunlainen lampi ja taukopaikka, tulipaikka, niin mä söin siinä lounasta sitten ja sinne päin. Noniin, sai siinä syötyä lounaaksi jauhelijakeitot ja niinhän siinä kävi, että molempina öinä samassa paikassa ollut tamperelainen kulkija ja hänen koiransa Paavo sai minut taas kiinni tuossa ja siinä se tarinoitiin syömiä ohessa jonkun aikaa. Mutta tästä matka jatkuu kohti Koirasalmia. Matkaa on noin 5 kilometriä jäljellä. Täällä on tämmöistä sorattua polkua taas aina paikoin ollut. Sen verran tuossa miettinyt, että vähän oli turhan raskas tämä reissu näin 2 yöllä. Varsinkin kun se lähtö meni niin myöhäiseen, että olisi pitänyt varata aikaa se 3 yötä, niin saisi vähän katsella rauhallisemmin paikkoja ja ottaa vähän rennommin nämä päivät. Pitää kunnon taukoja ja aika riippumaton vähän aikaa makoilla sitten jossain taukopaikalla, ottaa pienet tirsit. Mutta tälle reissulle nyt oli tasan aikaa tämä 2 yötä. Työhommat painaa päälle, niin näillä mentiin mitä oli mahdollisuudet. Tässä taitaa nyt olla Salamajärven kansallispuiston suurin pirunpelto. Onneksi reitti ei mene tuonne suuntaan. No niin, reissu rupeaa vääjäämättä lähenee loppua. Kovin ihmeellinenhän tämä nyt ei ollut. Mitään draamaa ei ollut. Muutamia unohduksia, mitä pikapakkauksessa jäi tekemättä, niin oli, mutta niistäkin selvisi ihan hyvin. Tilaa kanava. Sinulle se ei maksa mitään, mutta minulle se kertoo, että joku haluaa katsoa näitä videoita. Lemmenjoen vaellusvideon katsojista vain noin 2% on tilannut kanavan. Kiitos. Tästä on nyt enää kilometrin verran tuohon autolle. Tämä oli Hirvaan kierros. Kiitos jos katsoit tänne asti ja toivottavasti tykkäsit.
Ei muuta kuin seuraavalle videolle. Moro! Joo, äsken käytiin tuolla kattoon pirunpeltoja, niin tää on nyt sitten varmaan pirunpolku. Siis tää piru toimii teema aika hyvin. Vastikään käytiin siellä Helvetin järven kansallispuistossa. Ihan teemaa sopivaa. Mitähän sitä seuraavaksi sitten pirunporttia kattoo.